No joo, omalla kohdalla on henkilökohtaisia haasteita terveyden kanssa ja 6 viikkoa on ollut tämmöisessä epätietoisuudessa, oikeastaan 5 viikkoa epätietoisuudessa, että mikä on. Hienoa, että nyt vihdoin saatiin viime tipalla selvyys, että kaikki on ok ja antibioottikuurilla saadaan ukko kuntoon ja näin edespäin. Niin tässä on vähän joutunut miettimään toisia asioita kuin pelihommia välissä ja on hienoa, että on saanut Kettusen Peteltä edelleen luottamuksen ja päässyt tähän ryhmään mukaan ja ylipäätänsä niin vointi on kaikin puoli hyvä ja mieli virkeänä. No, varmuus tuli vasta itse asiassa viikko sitten, että Kettunen ilmoitti, että ryhmässä ollaan mukana, mutta kyllä varmuus oli siinä, että itse nauttii pelata ja terveys on ollut semmoinen, mikä on mahdollista, että on pystynyt olemaan. Nyt oli vähän haasteita tässä välissä, mutta ei mitään semmoista, mikä pysäyttäisi, että päinvastoin, että kammettu sieltä eteenpäin ja ei mitään. Keskittyminen on ollut kyllä heti alusta asti siihen, että jos tämä niin kuin pelataan, niin pelataan tosissaan, että ei surffaile. Sitten kun alkaa surffausvaihe, niin sitten pannaan pillit pussiin ja siirrytään tekemään jotain muuta. Niin, ehkä se on sitten semmoinen kysymysmerkki, mikä näkyy sitten kisojen jälkeen, mikä se lopputulos on. Mutta tällä hetkellä ainakin se kokenut kaarti siellä niin kuin kuitenkin dominoi ja tekee asioita hyvin ja tsemppaa ja pärjää, että en tiedä siitä kriteeristä. Ruotsia nyt on ajanut tämän nuoremman ryhmän sisään, että muuttanut omaa pelitapansa liikkuvammaksi ja näin edespäin, niin ehkä se selviää sitten, kun kisat alkaa ja viimeinen peli on pelattu ja pilli vihelletty. No joo, kyllä se näkyy semmoinen hermostuneisuus pelaajissa, että ehkä oli vähän liika jännitys pojilla, että nyt näyttää olevan ihan rento meininki, niin kuin huomaa, että ei tarvitse enää spennata sitä omaa pelipaikkaansa ja voi keskittyä siihen olennaiseen, eli kehittää sitä viisikon tekemistä. Että tämä on kyllä erittäin taitava ryhmä edelleen ja paljon on samoja kavereita, ketkä on nyt ollut tässä pidempään projektissa mukana ja on ollut voittamassa pelejä ja on ollut häviämässä niitä, että tavallaan tiedetään, että mitä se voittaminen vaatii. Ja sopiva miksi, siellä on tullut hieman ovelluutta ja vähän nuorempia kavereita mukaan ja omilla vahvuuksillaan tietenkin ja entisestään vahvistamaan tätä ryhmää. Ja mä uskon, että kaikki menee ihan hyvin, että muuta kuin saadaan vaan viisikkopeli toimimaan ja hyvä rento tekeminen, niin hyvä tulee.